Hei, tässä oli se Nokian 3220. Erityinen nuorisomalli aikanaan. Valitettavasti tästä mun mallista puuttuu tällä hetkellä akku, sivukummit, takakansi ja näppäimistö. Mutta laite toimii aina vaan ja ajetaan tästä menut läpi ja sitten ajetaan soittoäänet läpi niin talteen sitten tänne YouTubeen. Kiitoksia. Joo, tässä mallissa oli siitä mukava tämä valohälytys oli tässä ja sitten eli näppäimistösnäytös, jotka oli rytmiset ja sitten oli nuo eriväriset valot, niin tää oli monen sellaisen henkilön puhelin, jolla esimerkiksi oli äänen kanssa ongelmia, ettei kuule työstä tai kotona tietynlaista ääntä, niin tässä on sitten pääikkunanäkymä. Tähän malliinhan sai sitten tilattua noita soittoääniä sitten muun muassa 7 päivän sivuilta aika. Laitetaan sitten ne soittoäänet pyörimään.